iloiset iltapäivät, arvon katselijat, ja ollaan vähän kanssa taajama hattuu hommissa. Pistetään viimeinen kuusi tätä mestaa nuri, eli semmonen aikamoinen rötkele. Käännetään kamera. Toivotaan, että kamera kestää. Eli puhelin, kun ei vieläkään kukaan älynyt ostaa mitään järkevämpää. Selin. Sellainen rötkäle ja... No ammattimiehet, mitkä tuota noinaan, niin ei sahoilla pröystäile. Mikä tuo 543? Joo. 543 Husqvarna... 15 tuuman laipalla. 15 tuuman laipalla. Ja tuota... Ei se koko, vaan se miten sitä käy. Sitten vähän karsitaan ja pistetään risua nyt. I don't need to tell you anything that you know just
mercy. What a sight. What an energy. Thank you. It's a tango country. Jees. Tälle päivälle oli tuosta 2 kuusen rötkälettä. Rötkälettä ja ne olis nyt tuota nurite ja risut tuossa pinossa ja ne parit tukit mitä tuli, niin tukkipinossa ja loput sitten tuota menee hakkeeksi. Eli eiköhän tässä tälle päivälle ja omalta osalta tälle viikolle tätä lystiä riitä. Ja sit jos ajettais vehkeet kotia ja lähettäis ottaa vaikka pienet päivänokot. Ei muuta kuin kiitoksia ja morjens.